Moi! Nyt on sunnuntai ja kello on jotain varmaan 5 tai jotain. Ja mä ensin ajattelin, että mä en tee tänään lainkaan videota, mut sit mä ajattelin, että no miksi ei? Koska nykyään valo riittää aika myöhään iltaan, ellei tuu tosi pilvistä. Toivottavasti ei tuu, koska mennään tänään vielä Ellin kanssa kuvailemaan. Nyt Pinja on meillä kylässä ja Pinja stailaa mulle taas kuvaa, sellaista mehujää kuvaa, käykää tsekkaamassa se KCM Mikkolan Instagramista, jos teitä kiinnostaa, että mitä tässä syntyy. Pinja työssään. Tästä tulee hyvä. Toivotaan parastaan. Pinja teki ihan sairaan hienon asetelman, mutta hän vähän innostuu suihkepullon kanssa. Voi kauhea. Nyt Pinja lähti kotiin, tai tos hetki sitten, ja nyt me päätettiin lähteä kuvausretkelle, tai oltiin me mietitty aiemmin, mutta nyt siis lähdetään ja me mennään vissiin Noormarkkuun johonkin. Siellä on ainakin yksi semmonen kiva paikka, missä on vähän niinku koski. Niin mennään sinne, käydään hakemaan Elli. Noormarkku Big City, olemme perillä. Nyt me mennään tonne päin, sieltä me löydetään semmonen pieni silta ja sit siellä on mun mielestä semmonen minikoski tai semmonen. Ihana auringonpaiste. Sit vaihdetaan vähän kuvauspaikkaa, mennään ehkä Ahlströmin alueelle jonnekin. Mihin mä menen? Suoraan. Elli näki heppa tälleen täällä Ahlströmin alueelle ja aikoo varastaa hevoset. Ei kai. Täällä on kauhea tuuli kyllä. Me käytiin nyt meillä, tultiin kuvailemasta ja nyt me muokattiin kuvat ja nyt me viedään Elli kotiin. Ja tuli ihan sikakivoja kuvia, tarvii useammin oikeesti lähteä niin kuin kuvailee. Ja nyt on kiva, kun on autokäytössä, niin pääsee vähän erikoisempiin paikkoihin kuvaa tähän niin kuin kotipihaympäristöön. Mut nyt me viedään Elli kotiin ja sit tarvis varmaan syödä jotain. Moi! Nyt on keskiviikko ja kello on jotain 11. Mun pitää ihan just lähteä kotoa, koska tänään on muotoiluhuone Tuokion kuvaukset. Mä oon kuvaillut Tuokiolle ennenkin kuvia, no siis koruja ja sitten niillä on myös kalentereja, kortteja, kaikkea kannattaa tsekata muotoiluhuone Tuokio. Mennään tänään puuvillalle, saatiin sieltä yksi tila vuokrattu ja mennään siinä kuvaamaan vähän uusia kuvia. Mä laitan tämän päivän videot nyt samaa pätkää tähän, missä oli ilmeisesti muistaakseni maanantain videot, koska silloin tuli tosi vähän materiaalia, mutta ne on kuitenkin kivoi pätkiä, niin mä en halua vaan silleen hylätä niitä, niin laitetaan tähän samaa. Nyt mä haen evääksi vielä mukaan smoothien. Nää oli kaupassa 2,5. Nää yleensä maksaa kuin 4 € kappale, niin mä vihdoin sit uskalsin kokeilla tätä. Mua vähän pelottu on tää vihreä, mutta nyt mä otan tän. Mä käytiin nyt hakees Arnoldsista kahvit. Tää sai ikaffee, se oli positiivinen kokemus. Ja Anna otti. A yawn is a silent scream for a coffee. Ei. Ei. Nyt me mennään kuvauksiin ja toivotaan, että kaikki on löytänyt paikalle. Tää on just se, mitä halutaan. Tää ilme, pidä se. Mm.
Nyt me ollaan kuvauksissa saatu kuvattua aika paljon. Nyt vaihdetaan vähän asuja ja laitetaan vähän hiuksia ja sitten taas kuvataan lisää. Tämä on aika kiva paikka. Tulee paljon luonnonvaloa. Nyt mä menen ottaa Ronniasta jonkun puhelinkuva.